Rakkaat katsojat, mä haluan sanoa teille nyt vaan yhden asian. Jos te ikinä olette lähdössä mihinkään ulkomaille, edes Viroon, niin ottakaa teidän passi mukaan. Oikeesti, ottakaa teidän passi mukaan. Siinä hyvä vinkki. Siis tällä hetkellä meidän pitäisi olla Virossa Rosa ja Vallen kaa. Ja Rosa ja Valle siis on Virossa ja me ollaan Helsingissä tällä hetkellä. Ja se kaikki johtuu vaan siitä, että mun passi jäi himaan. Ja kun ne tarkastaa, että mulle tuli hullu paniikki, että mulle ei passi, ne ei päästänyt meitä lähteen, käännyt takas. Ja tässä me nyt ollaan. Niinku anti shoutout Tallinkille, ei mitään armoa. Mulla oli kuva mun passista ja muuta, mutta ei antanut muuta. Okei, ei siitä enempää. Ei tullut mitään beefei tai mitään. Ja Rosa ja Valle, kun te katsotte videoa, niin huomenna nähdään Virossa. Kyllä me päästään sinne. Me ostettiin uudet liput huomis aamulle. Mulla on passi tulos tänne huomenna aamulla. Kaikki järjestyy. Kaikki hyvin. Se on pakko tehdä, me ollaan tulos sinne. Eli huomenna nähdään Rosa ja Valle. Terve! Hello! Täällä ollaan kaikki hyvin. Kaikki tuolla vihdoin. Esimerkiksi jo puoli päivää aikaa tähän reissuun. No niin, let's go! Täällä ollaan Rummussa, eli tää on tällainen hylätty vankila, joka on tuolla vedessä. Siitä on tullut tällainen louhos, mistä pitäis päästä pystyy hyppimään ja sukeltaa tälleen. Sikasiisti mesta. Me ollaan vaan aidan takana vielä ja jossain tuolla se on. Mun on tehnyt tulla tänne pari vuotta, mä en oo ikin kerennyt, mut nyt ollaan täällä vastoinkäymisten kautta. Piti tulla eilen, mut se ei mennyt ihan putkeen ja tänäänkin on pitänyt jo monta tuntia tulla. Mut täällä ollaan ja meillä on uimakengät, märkäpuku, lasit, kaikki välineet ihan mintissä. Nyt lähdetään sendaan tuolta hylätystä vankilasta. Aika eeppinen paikka, en oo ikinä ollut vastaavassa. Katsotaan mitä tulee toivottavasti. Tukitiimi ja mikä toi on? Vene mukana, kumivene mukana, kaikki välineet mintissä. Ei vois parempaa olla. Ei niin, let's go! Meitsi sukeltaa nyt. Ei, tää on sika kylmää. Mä oon pakko tehdä. Naiset. Meillä on hyvät tukijoukot täällä, pakko myöntää. On. Meillä on nyt. Hyvä! Kiitos! Hyvät apujoukot taas täällä. Hoitaa homma. Iso shoutout Nella, Vipsanen ja Rosa Kups. Kiitos. Ei yhtään tukea. Puku vähän painaa kyllä. Yeah. Ei tonne ylös kyllä päästä millään. Toi on ihan... Kun sä katot siitäkin suoraan ylöspäin, niin se näyttää, että siitä putoaa ihan just sun päällä. Tää on kyllä ihan lauta. Toi... näyttää, kun se putoisi ihan just tosta. Niin! Täällä ollaan! Jos sä ois köyden, niin ois. Mut täällä ollaan, huhuhu. Tosta mä saan sen irti. Kiitos! Yes! Yes. Ei turhaa käyty inttiä, kun sä oot ihan solmuja. Jep, kovaa. Nauhoittaaks tää? 1289. Kyllä vissi. Se on pakko tehdä. Jensauta.
tänään on ollut ihan sikahyvä päivä vastoinkäymistä huolimatta, mutta tää tuntuu vaan paremmalta, kun oli kaikkea säätöä. Se on kyllä totta. Mut niin, oikeesti nyt on hyvä mieli. Ihan sikahieno paikka tää. Suosittelen rummua, todella kiittelen. Pistä tohon. Fiilikset. Nää fiilikset. Tässä on mun fiilikset. Kiitos. Sitten meni. Oho, ups. Vitsi, on ollut hieno päivä. Päästiin rummuun, hyppiin ja muuta. Ja nyt me löydettiin tällainen hieno, mukava telttapaikka täältä. Mutta oikeesti ihmiset, mikä homma? Miksi te jätätte tänne tällaisia roskia? Ihan siis, ihan sairaan ärsyttävää. Älkää pilakko tätä maailmaa oikeastaan luontoa. Niin kuin ihan oikeesti. Nyt pistetään sitten telttaa kasaan tänne puskaan. Se oli siinä. Nyt syömään ja nukkumaan. Kiitos, että katsoit videon. Nähdään ensi videossa. Muista tykkää videosta, tilaa kanavaa, ettei tietty nää kaikki jutut. Ja mä haluan sanoa teille kaikki katsojat vaan sen jutun vielä, että aina ei tarvi lähteä mihinkään hullun kauas, jos haluan nähdä tää hienoja paikkoja. Että me tultiin vaan Viroon 2 tuntia laivalle ja tää rummu oli ihan hullu mesta, ihan hullun hieno. Eli oikeesti ihan lähelläkin voi löytyä hienoja paikkoja ja tälleen. Mut nyt on pakko mennä nukkua, eli ehkä nähdään huomenna ja kiitos katoit ja pakko mennä nukkuu, se on moro, huomiseen. Hei, sä oot tulos vanhaks. Voi olla joo.